Hei! Tällä videolla näytän, kuinka neuloa lehtikuvioista valepalmikkoa. Käytän tällä videolla kaarevia Nekoknitsin puikkoja. Näillä kaarevilla puikoilla neuloissa tarvitset ainoastaan 3 puikkoa, jolloin neulominen nopeutuu. Lisätietoja löydät heidän nettisivuiltaan. Aloita valepalmikon neulominen luomalla silmukoita 5 jaallinen määrä. Neula seuraavaksi 3 oikein 2 nurin joustinneuletta 3 kierrosta ennen kuin aloitat varsinaisen kuvion neulomisen. Tämä työvaihe tehdään siis ainoastaan neuleen alussa. Työn tulisi näyttää tältä 3 neulotun kierroksen jälkeen. Sen jälkeen aloitetaan lehtikuvion neulominen. Ensimmäisellä kierroksella hae lanka 3 kerrosta alempaa palmikon keskimmäisen silmukan läpi. Jätä lanka riittävän löysälle, jotta se ei kiristä. Neula sitten 3 silmukkaa oikein. Tämän jälkeen hae lanka uudelleen saman silmukan läpi, jolloin palmikon molemmille puolille syntyy 2 uutta silmukkaa. Neula sitten 2 silmukkaa nurin. Hae lanka taas 3 kerrosta alempaa palmikon keskimmäisen silmukan läpi. Neula 3 silmukkaa oikein. Ja hae lanka taas saman silmukan läpi. Näin saat 1 ylimääräisen silmukan palmikon molemmille puolille. Neula sitten 2 silmukkaa nurin ja toista taas kuvio. Hae lanka 3 kerrosta alempaa palmikon keskimmäisen silmukan läpi. Neula sitten 3 oikein. Ja hae lanka uudelleen samasta reiästä, josta aiemminkin. Neula 2 silmukkaa nurin. Hae lanka 3 kerrosta alempaa palmikon keskimmäisen silmukan läpi. Neula 3 oikein. Alempaa palmikon keskimmäisen silmukan läpi. Neula sitten vielä 2 nurin. Toista tätä samaa kuviota kierroksen loppuun asti. Tältä työn tulisi näyttää ensimmäisen kuviokierroksen jälkeen. Toisella kierroksella nosta ensimmäinen silmukka neulomatta, neula sitten 3 oikein. Ja nosta taas silmukka neulomatta, neula 2 nurin. Nosta taas 1 silmukka neulomatta, neula 3 oikein. Nosta 1 silmukka neulomatta ja neula sitten 2 silmukkaa nurin. Nosta 1 silmukka neulomatta, neula 3 oikein. Nosta 1 silmukka neulomatta ja neula 2 nurin. Eli toisella kierroksella jatka 3 oikein 2 nurin joustinneuleen neulomista ja nosta silmukat, jotka hait edellisellä kierroksella neulomatta, oikealle puikolle.
toista tätä kuviota kierroksen loppuun asti. Tältä neule näyttää toisen kuviokierroksen jälkeen. Kolmannella kierroksella kavennetaan haetut silmukat pois. Tee ensin ylivetokavennus, eli nosta yksi silmukka, neula yksi ja vedä nostettu neulatun silmukan yli. Neula sitten yksi oikein ja sen jälkeen neula kaksi silmukkaa yhteen. Neula sitten kaksi silmukkaa taas nurin. Ylivetokavennus. Nosta yksi silmukka, neula yksi oikein ja vedä nostettu silmukka neulatun yli. Neula yksi oikein ja neula sitten kaksi silmukkaa yhteen. Tämän jälkeen neula kaksi silmukkaa nurin. Tee ylivetokavennus. Nosta yksi silmukka, neula yksi oikein. Vedä nostettu silmukka neulaton yli, neula yksi oikein ja neula sen jälkeen kaksi silmukkaa yhteen. Sen jälkeen kaksi silmukkaa nurin. Tee taas ylivetokavennus, nosta yksi, neula yksi ja vedä nostettu neulaton yli, neula yksi oikein ja sitten kaksi yhteen. Neula kaksi silmukkaa nurin. Toista tätä kuviota kierroksen loppuun asti. Tältä työ näyttää ensimmäisen kuviokerran jälkeen. Seuraavaksi toista kierros yksi. Eli hae lanka aina palmikon molemmin puolin, kolme kierrosta alempaa palmikon keskimmäisen silmukan läpi. Neulan välissä kolme silmukkaa oikein. Ja tämän jälkeen kaksi silmukkaa nurin. Hae lanka palmikon läpi. Neula kolme silmukkaa oikein. Hae lanka uudelleen palmikon läpi. Neula sitten kaksi silmukkaa nurin. Lankaa palmikon läpi haettaessa pidä huoli, ettei lanka jää liian kireälle. Tällöin joustin neuleesta ei tule niin joustava ja se saattaa kiristää. Tämän jälkeen toista kierros numero 2, eli nosta haetut silmukat neulamatta oikealle puikolle. Neulan välissä kolme silmukkaa oikein ja palmikon jälkeen kaksi silmukkaa nurin. Thank you.
Tämän jälkeen toistetaan kierros numero 3, eli kavennetaan haetut silmukat pois työstä ja jatketaan edelleen 3 oikein 2 nurin joustinneuleen neulomista. Eli tee ylivetokavennus, neulo 1 oikein ja neulo sitten 2 silmukkaa yhteen. Neulo nurjat silmukat nurin. Ylivetokavennus. Neulo 1 oikein. Neulo 2 yhteen. Ja neulo nurjat silmukat nurin. Toista kuviota kierroksen loppuun asti. Jatkan näin kierrosten 1-3 toistamista, kunnes neule on haluamasi mittainen. Tältä valmis neule näyttää. Tämä malli venyy erityisen hyvin, joten suunnitellessasi neuletta otathan huomioon, että se on hyvin joustava lisättyjen silmukoiden ansiosta. Itse jätän useimmiten kymmenyksen normaalista silmukkamäärästä pois tätä tehdessäni. Eli jos esimerkiksi ajattelit neulaa sukan 50 silmukalla, suosittelen tekemään joustinneulen 45 silmukalla 50 silmukan sijaan. Kiitos, että katsoit tämän videon.